Tervetuloa mun uuteen syyskuun tarinaani. 6. syyskuuta mä heräsin 5 ja me lähdimme yhdessä taiteilijaystävien kanssa Watkinskiin. Meitä odotti hieno päivä Tchaikovskin kartanossa ulkomaan maalauksen parissa. Tämä paikka on erittäin edustava ja siellä viime vuosisadan historia tuntuu kovasti. Se oli ihan syksyistä ja sen kauneuden on maalattava. Kuten aina tein paljon kuvia ja julkaistin ne uudelle kanavalle piirustuksillani, joka on nimelty Anasta. Сидим и наслаждаемся строителем. Да? Ой, так это вайбовая лоджия у нас. У вас? У нас. На Делану. West Coast. West Coast. Кстати, там Я, кстати, кстати, West. на гитаре играла. И было очень классно. Реально? Да, я даже West пела Coast. однажды, да. Это была моя одна из них песен. Syksy on ympärilläni ja sisälläni. Puen päälle kaikkia ruskeaa, mitä voin löytää. Syyskuussa me myös ulkoilemme meren kanssa Parantolan takapihalla. Мы попали под дождь. Да, Мэри? Aurinko lämmitti kuin kesällä ja kaikki tuntui tyyneltä. Mihin ja miksi pitäisi kiirehtiä? Me kysyimme. Rupesin katsomaan Wednesday-sarjakuvaa, josta nyt pidän. Tää todellakin lisää sellaista mystistä fiilistä mun arkeen. Viime päivinä minä keskityin Marjalle lahjan luomiseen. Minä piirsin magneetteilla pieniä meitä kissoimme kädeissä. Ne näyttävät tosi söpöiltä. Ja nyt huoneeni seinältä katsoo Tove Janssonin muotokuva muistutuksena siitä, että jokaisella hänen tarinallaan on oma onnellinen loppuunsa. Niin on myös meidän tarinoillamme, eikö niin? Sunnuntai sujui tosi hyvin. Me katsottiin Loraksia Julian ja Joskan kanssa. Ja me viihdyimme ollessamme toistemme seurassa. Niin 9:30 me mentiin kauppakeskukseen katsomaan kauhuelokuvaa nimelty Juna Aave. Мы до фильма. Se ei ollut niin pelottavaa, kuten aavistin. Vaikka pelottavin juttu oli matka takaisin kotiin. Me käveltiin puheen lapsuuden muistoista ja sen ongelmista. Marjan lahjassa on ruotsinkielinen kirja Onesta, tekemäni magneetit, kissatarrat, kirje, joka on kirjoitettu suomeksi, koska sen kautta on helpointa välittää ajatuksiani ja paljon rakkautta.
Весьма сложно сказать, какой раз за последние 7 дней я нахожусь в этом лесу. Но, видимо, все дороги ведут сюда. И потому что дорога прокладывается через мой дом. Ух. А я изучаю новые дороги. Тропинки, асфальты. И лечусь. Ментально. Ух ты, смотрите, какое дерево. Такое вот хорошее, большое, обнимательное дерево. Tämä ääni, jonka kuulutte, on päiväkirjasta. Minulla on tapa kirjoittaa tänne kaikista pienistä voitoista ja ihan tavallisista päivän uutisistani. Eräänä päivänä menin taidekerhoon luonnolle. Siellä selvisi, että meidän täytyi tehdä kolaaseja kuvista, jotka otimme ulkona. Aluksi se vaikutti hankalalta, koska en ollut kokeillut sitä aiemmin, mutta lopulta kolaasin tekeminen oli hauskaa ystävien seurassa. Ставлю себе 10 минут. Время пошло. Puhuen pieneistä voitoista, minä tein ensimmäistä kertaa liinoleikausta muumeista. Minä voin siirtää piirtauksen mille tahansa kenkaalle ja nyt sekä minulla että ystävilläni tulee uniikit teepaidat. Sitten pyöräilin kirjastoon kirjoittamaan päiväkirjalle suomeksi. Ja kirjasto on paikka, jossa sinä istut rauhassa. If you want, you can. So, do you have this habit to share everything on your social media about your personal life? Not everything, but when I visit a good place. No hei, ja mä päätin tehdä uusi hiuksen leikkaus. No ehkä koska mä kaipaan muutoksia elämässäni. Joo, ja siis mä haluaisin muuttaa jotakin ja tehdä sitä kovasti. Tadam! Se tuntuu, että koko mun mieli muuttui jo hiusten leikkauksen jälkeen. Oh, tuntui niin hyvältä. Minä olen niin kuin uusi ihminen. Joo. Ja sitten päätimme katsoa, mitä Roma ajattelee meidän uusista hiustyyleistämme. Итак, мы пришли в торговый центр, чтобы напугать Рому нашими новыми прическами. Давай туда, потом туда профиль, анфас, полупрофиль. Спасибо, Юля. Вот так вот это видео снято, эта прическа сделана, чтобы чисто шокировать Рому, который работает сегодня. Все, мы идем его пугать. Он там пол моет, давай. Мы знаем, ты шокирован, но еще больше ты голоден, правильно? Ну скажи что-нибудь сюда, да? Ну, чуть-чуть. In this case, в этом случае мы подготовили для тебя манту. Мы приготовили, я сказала, да? Хорошо. Да-да. Ну не я. Я все credits даю Юле и бабушке.
credits? Credits. Card. Your own credits? My credit card. Oh. Is it big one? Yes, it is big one. Thank you. Курпица. Курпица? Да. Курпица. Курпица. Яманты? Да. Это она готовила курпицу. Oletteko huomanneet minun kurpitsan kuppini? Se ihan tuo erinomaista tunnelmaa päiviini. Nyt on aika sanoa moi moi syksylle ja teille. Kiitos katsomisesta ja nähdään ensi kuussa.